On hyvä. Nyt pistetään aeroksit perkele puoreilleen tää. Meneekö se? Menee. Olotti vielä tohon keskelle. Vähän huono poori tuli tästä. Nyt siellä, nyt se kyllä sen helposti liikkuu. Pitäis puristaa takavariaattoria vähän kasaan. Ei jumalau. Se on tiukka. Mitä sais purkki? Kyllä mä ainakin käsin sain. Mä en niin, no kyllä. Tuossa. Se mitä? Tää meneehän se hyvin. No. Hyvä kunnon otetta. Tää hihnahan kannattais vaihtaa nyt kyllä hei. No ihan mitä vaan, jos sä haluut vaihtaa. No melkein sen vois nyt vaihtaa. Tää on aika kulunut. Niin ja mä sanoin, että se on kulunut Jorossa. No, helvetin on minä, Jere ja... Vaihetaanko vai ei? Vaihan vaan. No, katsottiin noin rullat ja vähän hihnaa. 4 gramman rulla tuli täällä. Tää on muuten lyhyt. No jos sulla on bensa, rahaa maksaa. Jos sulla on bensa, rahaa maksaa. Irtoa sieltä. Mun puhui jumalauten sorat välillä. Ota se pois. Joo. No, se on saman pituisia. Ei saatana. Oh. Kauheesti kulunut. Kato monta milliä. Tai pari milliä pois tuosta leveydestä. No niin, millä se saadaan tonne? Vai joutuuko sä ottaa puhti tuossa jotain kiinni? Nyt se pitäisi saada sinne. Surma. Ei tähän tässä mallissa ei kyllä mene. Se on se kiinalainen, missä menee. Niin. Hyvät kiinalaiset, niissä menee hienosti. Ei kyllä tää tänne saada. Vähän ripiä. Noin, se pitää tuolta. Sitten kun vielä tuon alapuolelle. Noin. Nyt kun sait puristettua. Very good. No niin, katsotaan sitä. Minä puristan. Nyt siinä on vedät sieltä. Hyvä. Helvetin täydellinen. Erittäin. Jore saa sitten repiä se kurille pyörittää, jos haluaa, jos teemme mennä kalapaan. Vittu kun tässä on huonot foorit, no! Tässä melkein napsauttaa jollain taas. Mut kun ei sit holkkiakaan. Pitäis ottaa tätä noin. Huonot foorit on. Pitää ostaa uudet. Joo, vitu huonot. Kato, kun on mennyt. Musta laittaa tuon siltä. Tä? Ei mitään. Pystyykö tot vaihtamaan nyt yhtä osia? Mitä osaa? Onpas tota noin... Viheliäinen hoppi. Niin se menee sitten varmaan. Menee. Se on ihan varma, että se menee. Jore saa kaikki hajalle. Menee. Totta hyvin pyöritellä jollain. Mennään, että tää lähtee meille sit vuorille. Voisi melkein lyödä se. Sitten pohjaa. Se on siellä. Siellä. Sitten vetää se kiinni vaan enää. Kyllä sen nyt pitäisi vähän auttaa, kun se on niin vitukulun hiiri. Joo, se on kiinni. Se voi johtua siitäkin. Se on siinä. Mut lopetetaan.